Aloitetaan vuoden 2025 tonkki. Ja Mikka, olkaa hyvin. Onko pöytä valmis? Valmis. Onko lipputuomarit valmiit? Onko ottelijat valmiit? Tervehtikää toisianne. Miekka alkaa. Seis! Päätyihin. Tuomari. Samaa mieltä. Sama-arvoiset osumat, ei pisteitä. No points. Miekka alkaa. Seis! Tuomari. Kysyn tähän tuomariin punaiselta näin pääosuman ja torso-osuman. Sinisen osumasta en ollut varma. Punainen 2. Miekka alkaa. Tuomari. Kyllä, kumpikin osu torsoon. Ei pisteitä. Points. Miekka alkaa. Seis! Tuomarit. Kyllä, puhas sinisen pääosuma. Sininen 2 pistettä. Miekka alkaa. Piste! Seis! Tuomarit. Siniseltä oli kans myös osuma siinä en sitä nähnyt. Mutta punaiselle 2 pistettä tähän. Miekka alkaa. Piste! Seis! Tuomari. Kyllä, minä näin kans siniseltä pääosuman. 2 pistettä sininen. Tuomarit kiertää. Seis! Valmista. Miekka alkaa. Seis! Tuomari. Aika. Olen sitä mieltä, että tuon sinisen osuman ja punaisen osuman. Tästä vaihtosta ei pisteitä. Samanarvoinen suoritus. Aika. Miekka alkaa. Aika käy. Piste! Seis! Tuomari. Ei Viimeinen pisteitä. vaihto. Viimeinen vaihto. Last exchange. Miekka alkaa. Seis! Ei ollut ring-outtia. Tuomarit mitä näitte. Yhdyn tähän tuomarin, kumppaninkin sai osuman peliin. Ei pisteitä. Tasapeli. Pisteet 4-4. Tasapeli. Mikä on neljäs rikottu? Neljäs lipputuomari puuttuu. Okei, jättäkää tuomarille tilaa sinne takana. In red. Sami Viljanen, Harjunkaarti, Entu. Pöytä valmis. Valmis. Tuomarit valmiit. Ottelijat. Tervehtikää toisianne. Miekka.
Piste! Seis! Tuomari. Punainen pääosuma, 2 pistettä. Punainen. Red 2. Miekkailkaa. Piste! Seis! Tuomari. Mutta oli kyllä lätillä. Silloin ei lappu. Punainen 2 pistettä. Red 2. Miekkailkaa. Seis! Tuomarit. Samaa mieltä tuosta, samanarvoinen suoritus torsoon. No points. Ei pisteitä. Miekkailkaa. Piste! Seis! Tuomari. Punainen 2 pistettä. Red 2. Miekkailkaa. Seis! Tuomari. Minusta edelleen oli lähtinen kääntö käteen. Punaisen. Aika. Eli et näytä pistettä sitä. Joo. Oliko laatua punaisen lyönnissä? Minun mielestä oli. Kyllä. Kolmen paita tuliko vartaloon, niin näytin käteen. Kyllä. Noniin, näyttäkää pisteet uudestaan. Ei pisteitä. No points. Aika käy. Miekkailkaa. Seis! Tuomari. Samaa mieltä, että samanarvoiset suoritukset. Ei pisteitä. No points. Miekkailkaa. Seis! Tuomari. Punainen 2 pistettä. Piste katto. Red 2. Points max. Ottelu punaiselle 8 pistettä. Äsken. Tuomari kiertää. Seuraava ottelu. Heikki Liekola punainen. Toni Rantala sininen. Okei. Onko pöytä valmis? Valmis? Onko kohdet valmiit? Ottelijat valmiit? Tervehdykää toisianne. Miekkaan. Lisää. Seis. Tuomari. 2 pistettä sininen. Miekkailkaa. Seis. Tuomari. 3 pistettä sininen. Miekkailkaa. Piste! Seis! Tuomari. Samaa mieltä tämän tuomarin kanssa. Ei kun itse asiassa näin tietenkin. Selvä homma. Aika. Minä olin näkevinäni käsiosuman siinä, mutta Mun mielestä menee se sisään. Joo. Okay. Jäin aprikoimaan, oliko se liian raapasu ja kävin itseni kanssa debaatin. Kyllä. Se oli hyvä. 3 pistettä sininen. 3 piste katto. Siniselle 8 pistettä. Eli Match blue. Onko pöytä valmis? valmis. Onko lipputuomarit valmiit? Onko ottelijat valmiit? Tervehtikää toisianne. Miekkailkaa. Seis! Tuomarit.
points. Piste. Miekka alkaa. Seis! Tuomarit. Punainen 2 pistettä pääosumasta ja punaiselle varoitus kilvellä aktiivisesti lyömisestä. 2, 1 for red. Valmista. Miekka alkaa. Seis! Tuomarit. Sama-arvoinen tekniikka, ei pisteitä. No points. Miekka alkaa. Seis! Tuomarit. Täältä sinistä tuli käsiosuma, Aika. mutta sen jälkeen myös kasvoihin. Kyllä, minä näen se kans. Siniselle varoitus kasvoihin lyömisestä. Se oli vielä lisäksi pistolippi. Slashing in the face. Ja ennen sitä Minä en nähnyt niin laadukasta osumaa, kun mä olen pisteen. sininen 2 pistettä. Blue 2. Miekka alkaa. Piste! Seis! Tuomarit. Sininen 2 pistettä. Blue 2. Miekka alkaa. Seis! Tuomarit. Aika. Punainen osuu päähän ja... Joo. Ei pisteitä. No points. Miekka alkaa. Seis! Tuomarit. Viimeinen vaihto. Siniseltä en näe vastaosumaa. Punainen 2 pistettä. Red 2. Matsi ohi. Ottelu tasapeli 4-4. Match draw. Hei, jatketaan. Onko pöytä valmis? Valmis. Onko tuomarit valmiit? Onko ottelijat valmiit? Tervehtikää toisianne. Miekka. Seis! Tuomarit. Punainen 2 pistettä käsiosumasta. Red 2. Miekka alkaa. Piste! Seis. Tuomarit. Aika. Oliko laatua? On ja se kilpin kulketaan, niin se luki. Selvä. Eli sininen 2 pistettä. Blue 2. Miekka alkaa. Piste. Seis! Tuomari. Samaa mieltä, että osuminen tuli, mutta ei ollut torsoon, oli käteen. Sininen 2 pistettä. Blue 2. Miekka alkaa. Piste! Seis. Tuomari. Sama-arvoinen suoritus, ei pisteitä. No points. Miekka alkaa. Seis! Tuomari. Ja aika.
Minne näet osuman punaiselta? Punaisen suorittamana vai? Kyllä. Se valuu tuon niin kaulalle, mutta koska se initial lyönti oli niin laskettu lyönti päähän, niin otan sen osumaksi. Samaa mieltä. Selvä. Näyttäkää vielä pisteet. Punainen 2 pistettä. Aika käy. Miekka alkaa. Seis! Tuomari. Näytte impaktia oli laatua. Hyvä. Sininen 2 pistettä. Miekka alkaa. Seis! Ensimmäinen lyönti, minkä sininen teki, oli lape. Tuomarit. Ei pisteitä. Älä sano ennen kuin meitä liput, että koska mä aloin miettimään, että vaikuttaako se mitä sä sanoit mun tuomintaan ja mä että mä en anna sitä vaikuttaa. Se on ihan totta. Sininen 2 pistettä. Piste katto. Ottelu siniselle 8, punainen 4. Valmiin. Onko tuomarit valmiin? Ottelijat valmiin. Tervehtikää toisianne. Miekkaa. Seis. Tuomarit. Minusta menee sinisen kasvoihin. Aika. Sinisen lyönti kasvoihin. Joo, minä näin kunnaltakin osuman. Oliko muut sitä mieltä, että oli kasvo-osuma? Siis kyllä, mutta minun mielestä se kuitenkin osui niin oksaan ensin. Minkä takia minusta se on niin ok. Eli laillinen kyllä. Ja pisteet näytetään uudestaan. Tästä ei pisteitä. Sama suoritus. Aika käy. Miekka. Hei! Tuomarit. Sininen 2 pistettä. Miekka. Seis! Nyt ei ole. Tuomarit. Ei näyttää. Oli huomioida vaan, että oli nyt yksin tällä puolella tavallaan. Siellä puolella oli 3 tai 4 tuomaria. Joo. Nyt halutaan näyttäkää pisteet vielä. Ei pisteitä. Miekka alkaa. Seis! Tuomarit. Samaa mieltä tämän tuomarin kanssa tästä painosta ei pisteitä. Miekka alkaa. Seis! Tuomarit. Minä en nähdä tässä yhtään mitään, mutta tuomarit näki. Punainen 2 pistettä. Miekka alkaa. Tuomarit. Sininen 2 pistettä. Miekka alkaa. Tuomarit levittäytyy vähän. Seis. Tuomarit. Minusta ei ollut laatua tuossa. Tästä ei pisteitä. Miekka alkaa. Seis! Tuomarit.
Sama-arvoiset suoritukset, ei pisteitä. No points. Miekkailkaa. Viimeinen vaihto. Seis! Tuomarit. Näin myös siniseltä tuota käsiosuman, joten punainen 3, sininen 2. Punainen 1. Ja viimeinen vaihto oli. Se oli viimeinen vaihto. Matti. Ottelu sininen 4, punainen 3. Match point. Kyllä. Tuomarit Valmis. Onko tuomarit valmiit? Ottelijat valmiit? Tervehtikää toisianne ja miekkailkaa. Hei! Tuomarit. Punainen 2 pistettä. Red 2. Miekkailkaa. Seis! Tuomarit. Punainen 2 pistettä. Red 2. Miekkailkaa. Seis! Tuomarit. Samaa mieltä tästä oli niin korkealla, että on torso-osuma. Punainen 3 pistettä. Red 3. Miekkailkaa. Seis! Tuomarit. Punainen 2 pistettä. Pistä katto. Ottelu punaiselle 9 pistettä. Match red. Match red. Tuomarit kiertää. Valmis. Tuomarit valmiit. In red. Kalle. Ottelijat valmiit. Tervehtikää toisianne. Miekkailkaa. Seis! Tuomarit. Sininen 2. Miekkailkaa. Seis! Tuomarit. Sininen 2. Miekkailkaa. Seis! Tuomarit. Kyllä, sininen torsoviilto. Sininen 3. Miekkailkaa. Seis! Tuomarit. Sininen 2. Piste katto. Ottelu siniselle 9 pistettä. Match blue. Seuraava totteli. Tuomarit valmiit. Onko ottelijat valmiit? Tervehtikää toisianne. Miekkailkaa. Seis! Tuomarit. Huomioon terveys jää kyllä uupumaan. Punainen 2 pistettä. Tervehtikää toisianne. Me tehtiin miekkoa terveys. No, silloin aluksi aina tehdään se. No, tehdään. Yes. Miekkailkaa. Seis. Tuomarit. Aika. Minusta se ei tullut loppuun asti se. Minä olen samaa mieltä, että sinisen koukkaus oli hyvä, mutta siinä ei ollut viiltoa eikä tarpeeksi kaata. Joten punainen 2 pistettä. Red 2. Miekkailkaa. Seis. Tuomarit. Punainen 3. Red 3. Miekkailkaa. Seis. Tuomarit. Nyt oli sitä kaata. 2 pistettä sininen.
Blue 2. Miekkailtaan. Seis. Tuomarit. 3 pistettä punainen. Pistekatto, ottelu punaiselle, 10 pistettä. Backstraight. Olette kiertänyt hyvä. Tuomarit valmiit. Ottelijat valmiit. Tervehtikää toisianne. Miekkaillaan. Seis! Tuomari. Punainen 2. Miekkaillaan. Seis! Tuomari. Aika samaa mieltä punaisen osumasta. Punainen osuu torsoon, sininen osuu käsille tai alempiarvoiseen pisteeseen. Punainen 3, sininen 2. Punainen 1, red 1. Käy. Miekkailkaa. Hei! Tuomarit. Sininen 3, punainen 2. Blue 1. Miekkailkaa. Seis! Tuomarit. Mennään nyt siniseltä osumaan punainen 3. Red 3. Miekkailkaa. Seis. Tuomarit. Punainen 2. Pistekatto, ottelu punaiselle. Backstraight. Tulkaa sitten puoli 1 tuohon sivuun vielä sulle. Small break now